Terse. Howdy, hello. Howdy ho. Howdy ho. Vittu, oikeesti saisivat nyt kuntoon tän Borderless Windowedin. Vittu, tää on niin perseestä. Voi niin. Fucking fuck. Jesus Kristus. Vanha vihtaosa Invented Party. Tuliks mä nyt sen party? Painaa tota. Enpäs osaa sanoa. No, tuliks sulle, että mä oon declined vai? ei tullu mitään. No, laitapa se uskotus. Painaa tota nappia. Ei, ku tota nappia. Ei vittu. Ei. Kolmas kerta todella. Tää on aina. No nyy! Niin. Se on tuo vittu ruotsalainen O, se aksepti. Vihtahousus party. Ei oo pukki party. Mikähän mulla muuten resoluutti, jos se on pitääkin. Hei, itse asiassa mulla toimii tää borderless ihan. No kun mulla toimii se niinku pari viikkoa sitten, nyt se ei taas toimi. Mitäs mä yksin tahtin joinimaan siihen sun peliin? Vittu, kun mä en tiedä, että onko tää nyt tota... Onko se mun ukko nyt tehty tänne vai ei? Kyllä se säilyy. Säilyy? Mulla okay. Ainakin säilyy. Se ei näy tässä niinku automaattisesti, kun menee tänne. In your party. We have a party. Ihan varmaan... Tässä on, kun joinataan jokin serverille, se on täynnä, katto heti sitten. Ja niitä saa kyllä hangata, jos tulee enemmänkin porukkaa. Mutta katsotaan sitten. Oh my god. Tää on kyllä, aina kun alt tappaa, niin tää vetää nää kaikki ruudut päähän uriin. Party launcher received from Bartholomew, blah blah blah, accept. Noni, nyt se lähti lataamaan. Pidu. Tätäs vähän voimajuomaan. Noni. Se pitää aina avata mahdollisimman lähellä mikkiä. Ja sitten vielä se... Joskus se panee lähellä akua. Opi englantia mikin ja akun kanssa. Learn English with battery and microphone. Niin. Onko sä pelissä jo? Joo. Katsotaan se, mitä FPS näyttää. Täytyy sanoa, että kyllähän tää ihan hyvin pyörii nykyään. No joo, nyt varsinkin mä puotin QHD:lle. Ei toi 4K:na nyt taas pyöri kuin 30. Niin, ei varmaan. Siellä on pari viikkoa sitten viimeksi kokeilin pyöri jotain 50-60. Joo. Mutta mä kyllä dikkaan tästä nyt, kun ei niinku tunneta satanan pieniä nykäyksiä ja vitsejä, mitä niinku sillä oli joskus vuosi niin sitten. Niino, joo. Niinku todella smoothia nykyään. Saat olla semmosia sekunnin parin jäätymisiä. Hei. Ja ihan koko ajan. Ootas, mitä yleensä strutilla mä oon? Hetkona mä oon... missä vittu se lukee taas? Strutilla. Mun pitää nyt siikaa, onks mun hienot kuteet vielä tällöin? Armor, ei ku undersuit. Ei ku... Unikuipi. Kalsarit elässä täällä. Ei, tää onkin muuten ihan vitun paha. Onks mä oikeesti tälleen täällä? Ai. On! 400 metrin päässä. Kansarit jalassa täällä asena. Tuus tänne näin. Missä sä on? Mä oon täällä Astrutilla tässä administratiini edes. Täällä missä aluksia tilataan. Ja sä tunnistat nyt tästä mun tötterötukasta. Milläs strutilla sä oot?
Mä en näe sua. Missä? Miksi mä näen sua? Jaa. Miksi vaan se ei näy tota tuolla? Mut kun meni tohon first personiin näkyy 400 metriä. Morjes. Iltaa. Hello, hello. Tota, toimiksi nyt? Toimii. Joo. Nonni. Toimisi äskenkin. Ei tänne kuulunut yhtään mitään. Niin kuin mulla oli mikki mutella. Ai jaha. Ei ollut kuin tuli ympyrä tuohon sun kuvakkeen ympäri. Tota, oho, enpäs mäkkä ilmalukkoon pelkät kalsarit jalassa. Perinteen. Vittu, tää poippi on kyllä hyvä. Ei jumala. Hei, mistä? Hetkone. Underisoit. No. Niin. No nyt se on. Nyt mä en kuole tänne ilmalukkoon. Thanks. Alrighty. Mä tuon tota... Onks... Toi... Kutsupas vihtis muutkin porukat tähän samaan partyyn. Tota. Joo, mulla on taas vaan vähän turha hauskaa tämän foipin kanssa. Mä elän yksinempiä hauskaa, kun mä tuun tuijottaa sun tyhmää naamaa. No niin, on tässä nyt. Milläs mä en nyt sitten kutsun tänne? Sanopas se. Latvala has invited you to their group. No, mä et voi moneen gruppiin joina. Pystyykö tältä pelin sisältä niin kuin invaittaa? Katsotaas kontakt. Jos on samalla servulla, niin sitten pystyy ainakin. Ja toki sitten... Niin. Se on vähän hankala. Okei. Okay. Siihen on se komento, millä pystyy lisäämään kaveriksi ja näin, mutta mä en ole varma, että päivittyykö se. Okei. Okay. Tuo serveri, missä Henkka on, niin se on täynnä, ei sinne pääse. Oi vittu, veret roiskat ja käsi meni poikki. Ai saatana, tosi vielä korkealta. Ai, mikä se oli se vittu Medipeni pikanäppäin? V. Medipen. Eikö se ota vittu, se ei tietenkään ota tää vittu pukuun päällä täällä ulkonaista. Aha, nyt jotain räjähtää. Tää tärisee koko ase. Joo, no mun naama ees. Oi saatana, just naama eessä tuonne vituun iso miskin, mikä alus tää nyt sitten on, niin... Kato se leijuu tossa, nyt se hävisi. Nyt mä voidaan kohta kuivaa. Kato hei, kato tota... No en mä voi... Ikkunasta. Kato mä ikkunasta. Mä voidaan kuivia, mun on pakko tulla sisälläkin. Okei. Okay. No oot aika lähellä ilmalukkoa ja... Mä oon täällä sisällä. Noni. Juus, eiku B. Ei V, eiku B. Noni. Siihenhän sä oot kiinni. Ei mulla oo niitä. Apua. Missä lääkäri? Help me. Juoksit tää... just mun ohitte. Niin mä huomasin, että mun pitää löytää lääkäri, että mä en saan se vitun medipeni äkkiä. Doctor in the house. Doctor! Hetkone. Äihän tämmönen nainen. Niin no, mä koitin tehdä mahdollisimman hyvän näköisen pöön. Tää vaan tää foippi pilaa sen ihan täysin. hirveitä irvistyksiä. No, mutta ei se kauneus ole välttämättä niin katsoja silmissä. Nice choice. No sanoks mä nyt se... No. Medipen. Ei se nyt käytä sitä. Uperäs depotti. Mäkin taisin nostaa pari semmoista. Utility, medpen, equipped. Mistä niitä sai? Hei, miksi mun käsi korjannut vaikka... Asräjähtelee. Miksi et nyt iske sitä medipeniä mun kouraan? Duh. Mulla on käsi poikki koko ajan. Eikö se käytä sitä ollenkaan? Ei. Good purchase. Good purchase.
Sitten on vähän useampi sitten samalla. Ja saa mobiklassista sen ekuippasit. On se ekuippet, joo. Joo, sulla näkyy siellä vasemmassa alareunassa se ykkönen tai kakkonen siinä. Joo, niin, ykkönen niin. Näkyy tossa. Joo, elikkä sen pitäis... Mikähän siinä on, että se ei käytä sitä? Onko se joku muu näppäistä? Puolella se on muuttunut se defaultti. No, tossa luki B, mutta tota, sen ei kuitenkaan tökkää sitä tähän käsivarteen. B:llä se tekee tuon... lisää ottaa happea. Okei. Mikäs... Se käyttää sen aksipenin. Mikäs tää V sitten on? Oh fuck. Ei sen tarvitse käyttää sitä. Mikähän se nappi mahtaa olla? Mobiklassista suoraan sitä ei vissiin voi käyttää. Ei oo, ei voi. Oh nois. Mun kolme näitä. Mulla on käsi edelleen poikki, mutta ehkä se ei haittaa. Pitääkö meidän tehdä party launchi menusta? Näyttää olla teillä party tai tuo serveri täynnä, vai kuinka moni, onko siellä niin, sen, kaikki muut? Pitäisikö vähän aikaa vielä odotella, jos tänne joku vielä hyökkää? Eiku se, se on taas se sitten. On. Noni, ja se. Ja se on se nykyään, okei. Okay. Niin olikin. Noni. Mä käyn yhtäkkiä toisella servulla siirtämään sitten niin Olisarille, kun mä oon Hurstonissa, niin... Saa siirrettyä ukon ja paikoillensa. Sitä ei varmaan aikoinaan pyssykkä ostaa täältä. Hi! Thanks for coming in! Ei mitään, mulla on rahaa. No. Ostetaan tommonen sitten. Behring. Mulla loppuu rahat. No se mun saatana hieno lilaa takki maksaa ihan perkeleesti. Siis se maksaa joku 3,5 tonnia. Jaas. Hyvä ostos. Kyllä. Mutta... sitten mä otan näitä... ...aikuksia. Attachment. Minkä mä ostin vittu äsken? Jesus Christ. Ei helvetti. Mä en muista mikä ase mä ostin. Hi. Tää härsyttää toi myyjä akka. Se ei, hokee no, koko ajan tota ihan... samaa. Tekis mieli ampua se tuohon paikkaan. Ballistics Rifle Desert Shadow. Grimhexillä on sellainen, joka valittaa koko ajan. Sairaan rasittua se. Siis... I think you're going to be happy with that. Tossa. B4 AR. Vai. Nyt 5 lipasta. Mulla on 20 lipasta. Kato, hei, näytä sitä foippia nyt tänne päin. Mullakin on foippia. No, oota, ootapa hetki. Ei ens huu käy ei vittu, ootas mä katsoinko mullakin foipi päällä hetkonen. Ja se pitäis olla. On sulle. Onko? No, se on vittu tyhjä näköntä. Hei, oota. Nyt on pakko vetää uudet hienot kuteet niskaan. Versuit, unnekuit. Clothing. Jaket. Chirk. Mitä? Vittu. Mun kallis takki on hävinnyt. Ei jumalauta. No, mikäs siinä? Heilutaan sitten paljon jaloin täällä.
Ei. Niin onnellisen näköinen. Kato. Oota, mä otan saa. Ei vittu. Tää meni taas tähän. Hyvä, että tuli kaljat näppikset. Oi. Vittu taas sun lehti sun. Oi saatana. No mutta hei, olen luonnon lapsi, juoksen paljon jaloin täällä. Ei mä niin pysty. Jaha, tota niin, pitiks meidän tehdäkin jotain? Ai ei, olipas hauskaa. On vaan ton tulossa vielä joku vai tota... vai on se ero. Täällä kyllä räjähtelee kovasti. Taas räjähtelee aika hyvin. Joo. Ei täällä oo ikkunoita, ei täältä näy mitään. Oliks toi tota... Niin pystyksä vihtis... Kato, pystyksä sieltä mobiklassista, sieltä comlinkista joinaa niinku pistää invitein? No mä voin nää. Nyt olette kahdella eri serverillä ja kummakki on täynnä. Noniin. Henkka omalansa ja OPR omalansa. Joo, siis mä menin vain nopealle serverille päähän hörstä pois. Mä lentelen no. Täältä Olisarille. Comlink. Mutta kun sun pitäis pystyä sieltä kontakteista tota, niin vissiin laittaa... Ootas nyt. Niinpä, joo. Jostain. Mutta onpa muuten kumma, että tota Latvalahoa ei ole tosiaan. Minkäs ihmeen? Ja Vihtahousu näkyy mulle offlineina. Okei. Okay. Onks teillä sitten... Teillä on sitten väärät molemmilla tota noin... Niin, voi olla muuten, joo. Latvalaho on yhteen ja Vihtahousu on yhteen, tai vanha Vihtahousu on kirjoittu yhteen. Jos oli jommalla, kun mä olen kirjoittu se väärin, niin sitten tämän työtä... Niinpä. Niinpä. No, Latvalaho taas mulla välillä. Ei, okay. Ei joo. Latvalaho on yhteen. Ainakin mulla näkyy Latvalaho yhteen täällä. No pitäisikö hypätä mainmenoon ja... Joo, hypätään mainmenoon. Menmenyyn. Oliko se koda tulossa tästä jumalaiseläintä kai sieltä? Joo, mulla menee tässä hetken aikaa. Joo. Olisihan sitä voinut hassutella vielä noiden foippien kanssa hetken, mutta... Näin on. ehkä me kerätään. Seuraavallekin, niin ehkä me kerätään. Mua vaan ärsyttää toi mun, olin ostavainen hyvän webbikameran, sit toi ihan paska. Se antaa sen 7,5 fps. Mä en tiedä miksi. Mulla on 12. 15.15 näyttää toi, mut se ei kalibroidu. Ei se vaikuta mitään. Mulla on kyllä aukee se kalibrointi-ikkuna ja siinä se näkyykin se fps. Juu. Oliko tuota ikkuna aukee, mut siinä näkyy, että ei oo kalibroidu. Tää vittu, tää viittis tää sun kuvaa, se kyllä pahaa tuolla Discordissa. En viitti nyt alta vaata kattomaan kun ylemmäks, kun menee taas ikkunat päin vittu. Noni, nyt on Latvalaho. Invite. Napalmi on jostain syystä tosiaan. Offline. Se näkyy online mulla. Napalmi. Onko mulla väärän? Onko se ihan Napalm? Finn alaviiva Napalm. No niin, ilman kos. Katoppa Napalmi, jos kuulet, niin tuota, nuo Discordin asetukset. Sillä on mikrofoni vaihtunut. Tai sitten Windowsista. No niin. Tuliko se Pelmonttikin vielä illalla? Kyllä se ainakin uhos. Tai on näkynyt. Rainiakaan ei näy. Ei näy, ei näy.
Joo, Windows joo. Joskus sotkee noita ääniä. Mullakin on monesti itsekseen vaihtunut noin lähdöt ja ne jostain kumman syystä. Tossa on, tossa web-kamerassa on kans mikki meikäläisenä. Joo. Sitäkin se kyllä ehdottelee, kun sen tunkee tuohon USB-kiin. No siis, mulla on 4 mikkiä tässä. Mulla on toi Yeti, sit mulla on Vivessä mikki, sit mulla on headsetissä mikki ja tossa on vitun kamerassa mikki. Mutta kun on poistaa ne Windowsista käytöstä, ne mitä ei tarvitse, silloin se ei ehdottelekaan niitä. Joo. Voisin vähän muokkaamaan mun hahmoa tässä ootellessa. Simple. No niin, nyt tuli kodalta kutsu. Oho, hei, mä en pysty hyväksymään sitä, kun mä oon täällä. No vittu. Tässä näkyy on tässä character customisaatiossa, niin ei pysty hyväksymään. Pistäpäs kodan uusi kutsu, jos on. Mä pistin sulle se. Siis sä oot mun partyssä. Mitä? Tänään enkä höpöttele. Mä oon molempien partyssä. Aha. Ai, okay. Mä en oo kyllä mielestäni laittanut mitään kutsua. Mä pistin okay, pojalle kutsuun ja se on nyt mun partyssä. Okei, okay, no sit me ollaan varmaan kaikki kolme samassa nyt. Koska mulla näkyy, että Koda on in your party ja Vitaus on in your party. Tää Latvalaho ei oo hyväksynyt party invitea ja Napalmi ei oo. Onneksi 3.7 tulevan parannuksia tähän crewplay, tai pitäisi tulla vissiin. Joo. Oliko se nyt tuo ruottalainen Oumilla hyväksytty? Joo. Oh. No niin, nyt on Latvalahokin. Vai että, tää on kyllä komea tää mun mies. Oho. Mä tommoista haluun. Kankel. Joo, nyt ollaan myö ainakin samassa partyssa. Meillä toi napalmi tässä. Sitten kun siihen tulee vielä joku Raini ja Belmont, niin saadaan vielä kerran tehdä tää sama. Mm-hmm. Se on kyllä vähän hanurista, jos ei lennoista pysty lisäämään partyn porukkaa, mutta toivotaan, että 3.7 se paranee. Jostain, ei kun kato. Voisiko mä ottaa noin FPS-tiedot pois, kun mä en tarvii niitä tässä. Mä entäs hakkaa tolle. Noniin, hypätään sinuakin serverille. Toi Napalmi näköjään noitten ääniä kanssa varmaan sohlaa tossa se. Join friends. Server full. Kodan serveri on full. Joo, niin varmaan on. Mä oon vielä 17 miljoonan kilometrin päässä, kun se edellyt. Ah. Ja Henkka, 77 serveri täynnä. No, mä en edes ole missään serveri. Mä hyppään johonkin. No hyppään vaan. No niin, nyt tuli Party Lounge. Eli ilmeisesti nyt me ollaan sitten kolme samassa ja kodaan taas erikseen edes. Joo, mä tuun sitten perästä. No niin. Perästä kuuluu. Ei siinä yleensä montaa minuuttia tarvitse otella, että joku lähtee serverille. Joo, ei. Vihtahos on 500 metrin päässä ja Latvalaho 670 metrin päässä. Me ollaan varmaan kaikki eristunut täällä. Joo, mä oon alla. Mä olen itse D:n miehiä. B-rapun poikia. Mulla on vieläkin kalsarit jalassa ja paljaa jalaa. Aina kypärän päähän ja lähden sinne leijumaan.
No, tuleeks Latvakin tänne D:lle? Joo. Missähän mä nyt? Sä näet tuolla 6,5 metrin päästä. Kattelen ikkunasta, kun vanha vitaus kohta lentää. Se pistää kyrpä päähän vaan niin. Oikeesti vähän nuivaa, jos se mun hieno vitun kallis takki on hävinnyt ja rahat on kuitenkin mennyt. Clothing. Jacket empty. Ativi. Eiku onhan vittu. Noni, onhan se saatana. Yes, hienoa. Ymmärsääkä. Se niin hyvä, että sillä pääsee ilmalukkoonkin. Ei, tää on vaan tämmönen hieno takki. Se on vaan hieno. Tää on vaan hieno. Unohtamaton ilmettely tähän. Joo, näkyy. Meikäläinen. Ei, ootas. Joo, siellä äijä tulee. Mä lävähdän siihen ikkunaan. Mä oot suoraan. Windy, I can fly. Nyt meet ylitee meikäläistä. Meikä on täällä. Aha, no niin. Kuolitko? En, mutta mä oon täällä jossain rakenteiden sisällä. Tu pienellä nykimisellä. Ai, loistava. Mä hypin täällä. Joo, mä huomaan. Onnesta. Tiedä se tämän. Tää ei nyt taaskohan näytetä, missä te ootte. Täällä. Sun pitäis nähdä meidän nimet. Onks mä kuolemassa, kun mun pulssi nousee koko ajan? Tänään sit sä oot sydänkohtauksen. Joo, se on ihan perus... Normaali. Perussettiä, joo. Perussettiä. Tosi yleinen puki tällä. No niin. Jep, jep. Mistäs tää nyt pyykkyy? Hei, tossa on joku toinen pelaaja. Mistä tää menee kyykkyyn? Häh? Kato, onko se napalmis? Ei, vai onko? Tää on aina tätä. Kato, on se. Onko? Hei, mistä nappulasta se menee maihin? X:stä. Sähän oot maissa. Aa, no niin. Kato. Oota. Pidä toi. Se on kädet tuon maan sisällä. Äijön näköinen. Lapsellista, mutta niin hauska. Äijä tulee hymyilee ja kattoo mua ryhmä sinne sivuuttaa ja samalla tuijottaa. Ei mitään. Tuijotuskisa. Hei, mun mobiklassi ei toimi. Mä en saa kypärää korkeaa. Ei vittu. Mä en ymmärrä, miksi tää mobiklassi toimi. Miksi tää pyörii tälleen yhtäkkiä itekseen? Kummallista. Taas on tullut. Ei vittu. Ei saa. Ei jumala. Röömi se piilaa. Ai jumista täällä. Auttakaa.
Vastaan saman tehdä tässä penkillä. Hei, oikeesti. Mä oon jumista täällä penkillä. Mä huomaan, joo. No oota. Ei jumalaa. Noni, kato. Tadaa. Ei tässä penkillä ei pysty vetämään. Ei pysty. Tää vittu niin häijytä. Äijä lankuttaa vittu. No niin, sieltä tuli Mr. Rainbow. Kato. Buzz Lightyear. Tuo ilme. Kato. Ei vittu. Tää on niin paha. Vittu friikkeen koko ajan. Ei saa se. Missä se latva lähe on? No niin, nyt rupes mopit lähes. Joututa paittese, kun tää jäi jumiin. Ai jää. Joo, mäkin on tälleen tekevinä jotain tässä mobiiklössin kanssa. Oh, ai jää. Totani, pitää varmaan pistää vähän pukua päälle, jos me lähdetään tästä johonkin. Unequip. Undersort. Ei paljon vammaisen näköinen. Ei saakaan. Räjähde panos silloin tossa. Vittu kevyt oli tarvi. Ei vittu. Oi oi. Ei saatana. Äijä alkoilee suuta, kun tuo on kyllä niin käsittämättömän näköistä. Oi oi. Kato! Mitä? Mä kaaduin maahan vaan yhtäkkiä. Mitä vittua? Miksi? Miksi tää kaatuu vaan maahan? Häh? Pitäisikö sua tulla auttaa? Kato. Ei vittu. Ilmeisesti juttu tuolla, missä OPR Kodakin on. Juu, sen täällähän mulle muut ei näe. Au. Täällähän me on. Vihtiksen tuolla näin sanoo. Oletko kuvitella tämä naulu? Ei. Jittu. Oi. Oi. Huhhuh, vittu vedet valuu silmistä. Oja. Ei saatana. Tuo on niin paha. Ei vittu. Oi saatana. En voi kattoa enää tää. Ei saatana. Mene nyt pois. Pistä kypärä päältä. Kato. Oi. Hei, laittais viihteis napalmille invite. Pystytkö sä laittaa vielä? Joo. Kodata. Pitääkö se olla sen partin perusteen, kuka te invitea laittaa? Joo, perusteen laittaa. Kuka sitä Böna on tässä meidän edessä? No se on Napalmi. Ooni. Okay. Eli Latva on tuossa ilmalukossa näköjään. Jep. Sitten on porukka kanssa. Napalmi on kyllä aika hyvänäköinen näin. Hei. Hei.
Mitä mä teen tässä ihan kunnon känki? Ootko Petran suuskiin? Oi oi. Älä, en voi katsoa okay, sua. Okei, okay, nyt, hei, nyt. Enkö ole hyvän näköinen? Joo. Vähän laiha perse. Saat sä se, saat sä napalmi ilvaitettua? Ootas, kokeillaan. No mä, mitäs vittua, mitä tää on? Jumalauta. Vittu mikä friikki sirkossa. Älä muuta sanoa. Tää on ihan älytyn taas. Tää meni taas tähän. Huhhuh. Hailing, Finnapam. Manake. Hei, klikkaa vaan hahmon sent kohdalla, vihtis. Sent. Tuossa, ah. Tuossa chatissa. Joo, sä voit F-llä vain. Aika jännä juttu. Kaikki ne keksi. Joo, mulla ei tuu mitään siitä, mutta sulle varmaan tuli tiimoja. Kato perkele, joo. Joo. No, mutta ei sit näy vieläkään niinku meidän partossa. Invite sent. Noniin. Noin. Yes. Noniin. Mennäänkö Mustangilla? Ei. Ei. Potkasen sua päähän, ei, jos vielä ei otet sitä. Hei, lähdetäänkö Arkkorppiin? Se on pitkä matka, mutta se on hieno paikka. Hei, vai mennä vaan. Mitähän? Mitähän? Mitä me tehdään? Mä otan kaljaa ainakin. Niin mäkin, mutta mä en oo ajokunnassa, niin se on joku muu saa lentää. Koda varmaan. Mä oon taas tällä penkkiä välissä. Kuka tilaa aluksen? Täällä oli taas tähän. Noni, napalmia. Seuratkaa napalmia. Eikö se napalmit saanut sitä mikkiä toimia? Oh. Joo. Oh, fuck. No, mennään napalmien alukselle sitten. Joo. Oi että, vittu kun vedet valuu tasaksi, se silmissä oli niin hauska. Mitä vittua, kunhan vaan kaatu tohon tolleen. Joo, sydänkohtaus. Tää? Siis kuoliks sä? Joo. Mitä vittua? Mitä helvettiä? Miten voi kuolla sydänkohtaus? Ei hyppii vaan tarpeeskaan olla. Joo, se ei vaan, se on tollanen bugi mikä nyt on. Heart rate. Jonnekin vaiheessa vaan lähtee sitten. No niin, no. 170 nousko hyppi muutaman kerran. Ei huono. Joo. Lähetäs. No niin. Lähetä pois. Vittu. Ihan realistista, että voi hyppimiseen kuolla. Siis niin, no. Hyppään 4 kertaa, niin kuolee. No mä varmaan oikeesti, kun mulla on niin hyvä kunto, kun se voi kuolla, kun mä hyppään 4 kertaa. Noni, nice. Oho, ei huono. Tää ei taida olla Mustangi. On. Tää on se uusi Mustang. Vihta, olisiko Twitcha aika hyvin? Noni, polkki. Säkin melkoista tota nykimistä pidät siinä. Loukku kiinni. Mistä tää menee kiinni? Nyt se menee. Tää on kyllä hienoa. Tää on aina yhtä hienoa. Ei voi mitään. Hei, mistä täältä pääsee ulos?
Joo, tosiaan ruumas. Siellä on muista tikapuut. Cool. Jouduttiin pojat sika-osastolle, niin... Näköjään.